No terve. Sehän onkin jouluaatto, eli hyvää joulua vaan kaikille. Pistetäänhän tupaa lämpiämään. Ihan ensimmäiseksi alkaa olla vähän vilpoisa. Nyt on pikkupakkasta, olisiko asteen pari verran tällä hetkellä meillä täällä Kesälahdella ulkona. Ja viime yönä saatiin silleen, että nyt on maa vähän valkoisena. Ei silleen senttikaupalla, mutta olisiko joku puoli senttiä siihen tullut. Että on kuitenkin pikkusen joulumieltä tähän. Joo, meillähän on siis tässä meidän talossa tämmöinen puukeskuslämmitysjärjestelmä, joka on aika vanha. Eli tämä on ihan alkuperäinen tämä keskuslämmitysuuni ja oikeastaan kaikki patterit ja putkistotkin. Eli vuodelta 1959. Se on jo silleen aika vanha, yli 65 vuotta vanha, niin voisi sanoa, että kohtuu vahva lämmityskattila on ollut. Ja tämähän on tosiaankin nyt semmoinen, että tämä toimii niin kuin vapaalla kierrolla. Eli ei ole mitään kiertovesipumppuja, ei tarvitse sähköä eikä mitään. Vaikka menisi sähköt poikki, niin talo lämpiää. Ja sähkölaskut maksamatta, niin talo saadaan lämmitettyyn kyllä. Eli tämä on täällä talon kellarissa, ja tänne tehdään tuleet. Tämä on periaatteessa niin kuin alimpana tämä kattila, eli nämä patterit on sitten pikkusen tämän kattilan yläpuolella. Niin lämpö lähtee sitten vettä pitkin tietenkin liikkumaan ylöspäin, niin näinhän se sitten toimii vapaalla kierrolla. Jees, mutta tehdäänpä tuleet tänne. Tuleet uuniin. Nyt on meillä tuohta, niin tehdään ihan tuohella. Tuohella tulee. Ei käytetä sytytyspaloja. No. Jos mie osaan, niin tehdään. No, eiköhän se siitä lähde. Siitä meillä lähtee tupa lämpenemään. Iloista joulua vaan. Saadaan joulun lämpöä. Jahas, tupa lämpiää ja Topi on täällä joulutunnelmissa. No niin. Mummokin on kohta joulutunnelmissa. Mummo oli oikeastaan sen verran joulutunnelmissa. Haluatko se vähän kertoa miten tuo kinkunpaisto meni? No kinkunpaisto ei mennyt oikein niin kuin Romsössä, mutta hyvä siitä tuli ja oikein hyvät joulut tullaan kaikille. Syvä se kinkku on, varalle ostettu jo toinen kinkku. Niin mie sanoin, että elää ihan yhtä suoraan nyt. Sano tähän kameralle, että miten se meni, mitä minulle sanoo aamulla. Mutta ei se lopputulos ollut niin paha, mitä sinä luulit. Ei ollutkaan. Siitä tuli oikein hyvää siitä kinkusta. Eli mitä siinä nyt sitten käytännössä niin tapahtui? No siinä tapahtui semmoinen, että minä olin vannonut viime jouluna, että yöllä ei kinkkuja paisteta. Ja sitten kun nämä viisaat älykännykät on nyt käytössä, ensimmäistä joulua taitaa olla minullakin, niin minä pistin sitten herätyksen soimaan, että minä aikanaan muistan ottaa sen uunista pois. Ja nyt kävi sitten silleen, että minä olin laittanut, että kello 12:30 aikaa yöllä olisi pitänyt ottaa, niin minä laitoin siihen älykännykältä herätys 12:30, niin minähän nukuin pommiin ja heräsin sitten 1:30 aikaa automaattisesti ilman herätystä. Ja niinhän siinä kävi, että kinkku oli sitten 80 asteista, eli melkein 82, jos ollaan rehellisiä, niin eihän se sitten vähän ylikypsähän siitä tuli, mutta hyvä makuunenhan tuo on ja katsotaan tullooko syötyy. Joo, kinkkuhan on ihan oikein hyvää. Myöhän sitä maisteltiin. Me jo vähän pelkäsin, että miten tässä käypi, kun välillä joskus on mennyt vähän kuivaksi. Mutta siis tämä on pikkusen semmoinen nyt mureneva, mutta yllättävän mehukas. Minä olen siitä nyt erittäin positiivisesti yllättynyt. Oikein hyvä kinkku. Minä nimittäin kuivasta kinkusta en tykkää, mutta jotenkin tuo on semmoinen mureneva, mutta mehukas. Se on aika täydellinen. Tosi hyvää siitä tuli.
No niin, sitten me laitamme kuule kaikki tuonne. Täällä on nyt, valmistellaan joululounasta. Meillä tulee siskot ja... Meille tulee tuommoinen korokepöytä tuohon sitten, kun tulee paljon. Niin, minun rakentelema. Lassen tekemä apupöytä tulee siinä oikein hieno, kunhan se kaivetaan tuolta. No niin, eli me rakentelin tossa oliko se viime vai toissa jouluksi? Toissa jouluksi. Voi olla toissa jouluksi. Tämä oli jo parina jouluna käytössä. Joo. Meidät tähän pöytään tämmösen korokkeen. Eli tää on ihan... Se on tavallaan niinku apuna sinne sitten. Niin. Tää on niinku tämmönen, että täällä on saraanat ja sitten tossa on tommoset koukut. Kun mä saisin noin, joilla lukitaan tuo. Eli ei pääse nytkähtämään tässä pöydässä tämä. Se tulee siihen ja sit kun laitetaan toinenkin jalka lukitaan tänne, niin Joo. Eli tähän saadaan nyt sitten vielä salaattikippoja ja muuta pientä laitettuun tähän ylös. Ja tähänkin, silleen me mitoitin, että maitopurkki mahtuu tähän alapuolelle menemään. Joo, sopivasti. Tämmöstä pientä. Joulukuusi ei ole vielä sisällä, joulukuusen me lähdetään hakemaan. Mehän on pikkusen äitin kanssa nyt tässä väännetty, kun äiti on nyt vähän ollut noita tekokuusi ihmisiä kääntynyt sinne kannalle ja me on nyt sitten sanonut, että nyt oikea kuusi pitää tuoda, niin äiti sanoi, että tuodaan sitten molemmat, niin sillähän me siitä päästään. Katsotaan kumpani on kauniimpi. Niin, no aina se luonnon kuusi on kauniimpi. Onhan se tuoksu, onhan On. siinä se hieno tuoksu sitten. Mihin me saadaan vaan molemmat mahtumaan, niin se on eri asia. Katsotaan, kyllä ne mahtuu. Nyt en kyllä tiedä, että kumpihan näistä olisi sisälle parempi. Tämä oli muistaakseni se meidän vähän kompromissikuusi, mutta taas aika pikku näpäkkä tuohon nurkkaan. Tässä olisi sitten... Tää on kyllä aika rähiles. Tää on niinku iso. Tää on kaunis, vähän tuuhempihan tää on. Viiän tuo pieni sisälle, niin ei vie niin valtavasti tilaa. Olikohan se Tiina, joka laitoit viestiä, että muistinko Topille jalannostokuusen, niin nyt hokaasin sen, niin laitetaan Topille jalannostokuusi. Olisiko se tuo? Toinen jää Topille. Vähän tännemmäs, niin ei mä ihan siihen kulkuväylään. Se ei kestä pystyssä, kyllä ei varmasti. No. Ai niin, tässä on tää aika vänkyrää tää. Katsotaan, jos se siinä joten. Ei tarvis ennen sahaa. No ei se siinä mitenkään. En tiedä, me kyllä vähän olisiko tää kuitenkin sisälle siisti. Onko tää lyhennettävä kuitenkin, niin ei se oikein asetu kuusen jalkaan katsoa. Noin. Se siinä. Ehkä tää kuitenkin jos tuvalle vähän tuuhen. Tää laitetaan Toivolle pikkusen alaoksia. Joutaa ottaa pois. Noin. Noin. Siinä on Topilla. Jalannosto 6. Nätti on, ei siinä. Oho. Se pitää panna. Tää on just, onko tää näin vähän tämmönen suppeempi, niin tämähän menee tänne väliin hyvin. No niin. Siihen, kunhan me sen nyt asettelen tiukkaan. Onko se sitten liian iso tuohon telekkarin eteen, tuon kuopin eteen, tuohon pöydälle? Kahotaan sitten. Voi se vähän olla siinä ehkä. No nyt, kyllä. Nyt se pyssyy. Nyt se on. On se siinä. On se. Evitään latvatähti, ne on hyvällä valmiina. Sitten viien kuuselle vähän vettä ja aina kun tuolta kylmästä tuuaan tänne sisälle lämpimään kuusi, niin sille pitää hirmu kylmää vettä. Vielä olisi hyvä, kun olisi vaikka lunta viskata tuonne. Niin. Meillähän on vähän lunta. On vähän, mutta emme nyt sieltä lähdetä kuopimaan, kyllä saa nyt välttää.
Niin, se on hyvä. Kylmä vesi just sen takia, että kuulemma se kuusi kun tuodaan kylmästä sisään, jos siihen lyö lämmintä, niin se saa vähän niin kuin sokin ja sitten se puottaa neulaset nopeammin. Ei se sit haittaa, kun se on ollut jo tuvilla ja lämmennyt ja veet on lämmennyt, mutta kylmälle kuuselle niin ei lämmintä vettä. On siellä nyt sitä. Mutta siis mummollahan on ollut oikeastaan nyt sekin, minkä takia se on vähän vastustanut tuota aitoa kuusta, kun se niitä neulasia puottaa ja niitä pitää sitten siivota ja sukissa kulkeutuu pitkin poikin. Mutta tänä jouluna meillä on nyt ollut siivoja täällä, niin sitten joka käy joka päivä siivoamassa, niin ei tarvitse mummon niitä neulasia siivota, niin nyt se ei voi enää sillä perustella. Tuossa muutama päivä sitten Reiska soitti ja sanoi, että Lasse tekee sitten joulusiivouksia ja mummo menee sohvalle pitkälle, niin on sanonut, emme nyt ehkä tehnyt joulusiivousta, mutta me kävi hakemassa siivoojan tänne, niin tässä on pieni video nyt siitä meidän siivoojasta, että miten se toimii. Eli tosiaankin niin tuo nyt on asennettu silleen, että se käypi kerran päivää, se aamulla käypi nämä lattiat imuroimassa. Ja ainakin, mitä tämä nyt on ollut? Se on muutaman päivän, 3-4 päivää ollut. Aika tyytyväisiä. Onkohan tämä 4. kerta nyt, kun se imuroi? Niin aika tyytyväisiähän me ollaan oltu, niin mitä sinä sanot? Siis todellakin en uskonut ikinä, että robotti-imuri on noin kätevä, vaikka meillä on paljon tavaraa. Tiellä joka paikka täynnä. Ja mattoja. Ja mattoja paljon ja erilaisia mattoja. Topin takiakin pitää olla pehmeitä mattoja paljon. Niin se mennään niin ketterästi yli kynnyksien ja mattojen ja en olisi ikinä uskonut. Hyvä peli. Täytyy myöntää, että väärässä olin. Mikä siitä puuttuu vielä? Mikä siitä puuttuu? Pitäisikö me laittaa se hennalle, jotta meillä 3 aikaa siinä? Pankee vuo. Pankee vuo. Nyt tää Nanne jo 3, kun sitten kuitenkin. Ja sitten pitäisikö heti, jos me ajetaan olla ennen 4 hauvalla. Minä sanoin, että minä katsoin, että niin nätisti istuvat siinä, niin minä kuvan heitä vähän YouTubeen. Joo, kuvaa vaan. Niin, me ollaan nyt jo syöty. Mitkä on nuo tunnelmat näin ruokailun jälkeen? Mummo on unohtu granaattiomenat syömättä, niin mummo ottaa nyt Jälkiruoka menossa. jälkiruokana kahvin kanssa. Tää aina vettää suklaata ja Aina ottaa suklaata. Arttukin vettää kahvia, mitä tapahtuu harvoin. Aika Ja ihme. mikä on meidän seuraava ohjelmasta? Hautuumaalle. Lähdetään käymään hauvoilla. Lähdetään käymään Hautuumaan kierroksella. Perinteisesti ollaan aina aattona käyty. Kynttilä sytytettä. Mikä oli parasta tässä joulupöydässä? Ruoka. Ehkä tämä punajuuripaistos, jota Taina on taitellut tähän. Tämä oli erittäin hyvä. Meinas tulla vaan keittoon, mutta... Niin ja kyllä se kinkkukin tuli ihan hyvää syötävää, vaikka minä luulin, jotta se miten sattuu. Siis kinkku oli todella hyvä. Se oli oikeasti ihan mehukas tuolta keskeltä. Vielähän tätä on vielä jäljellä. On sitä vähän. Tuota kun ihan leikkaa, niin sieltä ihan nesteet tursuvat. Että Niin, kinkku oli kyllä. hyvin onnistui. Ei mitään. Joulu Se oli, on pelastettu. niin. Se oli semmoinen pikkuinen säikähdys siinä, että nyt taas mennään. Mummolla Yöllä. kelloajat vähän hakuusessa. Niin, mutta se oli älykännykän vikaa. Oli totta kai. Mummo on ihan järjissä, mutta kännykkä on Se ihan oli sekaisin. älytön kännykkä. Se oli älytön kännykkä. Eikä toisaalta kyllä ihme, jos on paistanut piirakkaa varmaan 2 viikkoa joka päivä. Niin alkaa. Ja välillä yölläkin. Niin.
Jos vähän männöä kelloajat sekaisin. Vaatii jo vähän mennäkin. Kyllä se älykännykkäkin se kuva jo tässä kyyvissä. Topilla ollut rankka päivä. Nyt on käyty hautuumaalla. Topi oli minun takin sisässä hautuumalla mukana. Niin. Takin sisässä se sai kulkea. Hautuumalla takin sisässä oli ihana. Topi sai vähän joululahjoja. Täällä on Topinkin joululahjat. Topi on vähän myllännyt täällä näitten kanssa. Joku tämmönen. Semmonen on Topilla. Kun Topilla ei ole kaverikoiroa nyt tällä hetkellä, niin sitten on tuommoinen ihana. Joulukuusikin sai vähän koristeita nyt siinä ja siellä on tähtikin. Ei nuo kyllä ole oikein kivat nuo siniset valot, mutta ne nyt sattuu. Onko? Minusta on kiva, kun meillä on aina ollut nuo toisenlaiset aika nätit. No, kun se aluksi olit vähän Niin, ne oli siniset. kun ei ole koskaan ollut Niin. sinisiä valoja, mutta nuohan oikeastaan... Nää joka toinen on sininen. Niin. Joka toinen Niin, on tämmönen joka valkoinen. toinen on vähän kirkas. Tuommoinen oikein hyvän näköiset. Tosi kivaat. Oh. Nyt minä rupesin oikein tykkäämään näistä. Nythän se rupesit. Nyt me otan vielä vähän suklaata. Voin sanoa, että on semmonen mietoähky ehkä nyt, mutta parin kertaa on nyt syöpötelty tässä ja juopoteltu kahvia. juopoteltu. Kahvia on juopoteltu. Kahvia ja kotikaljaa. Ja... Niin. Jees, mutta teiltä on tullut paljon kortteja ja muistamisia, hyvää joulun toivotuksia. Tässä on paljon YouTube- ja someseuraajilta ja sekä myöskin meidän tuttavilta, ystäviltä ja ei ruveta ihan kaikkia lukemaan. No ihan kaikista varmaan, että onko YouTube-seuraajilta ja kannattaako sitten välttämättä videolle lukea, mutta sieltä ehkä jotkut voi tunnistaakin omat korttinsa, mutta olemme erittäin kiitollisia näistä muistamisista ja hyvää joulua kaikille, ketkä on meitä muistaneet. Ja myöskin kiitokset Eevalle joulukaloista saatiin sitten Puruveden savukalalta. Ihanat joulukalat. Niin, Kiitos Eeva. ihanat joulukalat. Oikein hyvää joulua kaikille. Hyvää joulua kaikille. Palailemme sitten taas videoiden parissa, mutta nyt rauhoitumme joulunviettoon.